1-0. Piste 3-0. Viis nolla, kuusi nolla, seitsemän nolla, kahdeksan nolla. 1-8. Työtön vaihto 9-1. Työtön vaihto 2-9. Työtön vaihto 10-3, eräpallo. Erä 11-3.
0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Väärin. Kolme nolla. Neljä nolla. Viisi nolla. Kuus nolla. Seitsemän nolla. Kahdeksan nolla. Syötön vaihto 1-8. Syötön vaihto 9-1. Kymmenen yksi. Erapallo. Erä 11-1. Kolmas erä 0-0. Yksi nolla. Kolmas erä
2-0. Seitsemän-nolla. Syötön vaihto 1-7. Syötön vaihto 8-1. Yhdeksän yksi. Kymmenen yksi. Ottelupallo. Shot. 3-0 Jamille.